Moikka! Tässä videossa esittelen ja vertailen keskenään kolmet erilaiset guassimaalit. Ne näkyy tuossa pöydällä. Ja ensimmäisenä testan Montmartre guassimaalit, toiseksi Art Creation tallentin maalit ja kolmanneksi myös tallentin guassimaalit, mutta vähän parempilaatuiset. Ja voisin itse sanoa, että nämä oli parhaimmat mun mielestä, mutta myös näillä kahdella pääsee hyvin alkuun, jos ei ole aikaisemmin maalannut guassimaaleilla ja halua niitä kokeilla. Ja minä arvioin niitä kolmella eri kriteerillä, eli peittävyys, sekoittuvuus ja hintalaatusuhde. Ja annan niille omia arvosanoja 1-10. Ja ne on sitten, tämä on sitten mun oma henkilökohtainen mielipide. Ja jokaisella voi olla erilainen mielipide asiasta. Ja jos haluat, voit jakaa sitä kommenteissa. Ja tässä näet tällaisen simpelin teekannutyön, tai harjoituksen pikemminkin, jota voit toista perässä tai sit voit tehdä jotain omaa. Ja niin kun teen jokaisen samanlaisen asetelman ja maalan niillä mainituilla guassimaaleilla. Ja tässä aloitan ohuella vihreällä kerroksella. Ja tuolla ylärivissä kokeilen niitä maaleja sellaisenaan, miten ne näyttää paperilla. Olen ostanut niitä maaleja muistakseni suomalaisessa kirjakaupassa ja hintaluokka oli about 12 €. Mutta sitten lisän ton linkin siihen tuotteeseen ja tuohon videokuvaukseen, jos haluat itse katsoa. Toki niitä varmaan saa muualtakin halvempaa. Ja tuossa alan lisäämään paksuja kerroksia maaleja ja mä valitsen tämmösen violettivärin, jotta sitten mä pääsen kokeilemaan, miten ne vaaleat värit peitetä tätä tummempaa väriä. Mielestäni nämä värit sekoittuvat toisten kanssa, tai sitten sekoittuvat keskenään hyvin, joten sekoittuvuudelle minä laitan 10/10. Siinä näet, kuinka mä yrittäisin sekoitaan erilaiset väärät ja kyllä niistä uusi väri ainakin tulee mun mielestä. Sitten kun nuo kerrokset ovat kuivuneet, minä alan laittamaan sinne vaaleat värit. Ja siinä vaiheessa mä huomaan, että ne ei olekaan niin peittävät. Tai ainakin toi oranssi ei ole kovin peittävä ton violetin päällä. Nyt kyllä se on vähän läpikuultava. Ja sitten seuraavaksi mä kokeilin punaista, joka kohta näet tässä videossa. Eli punainen on vähän enemmän peitävämpi, vaikka senkin läpi näkyy jonkun verran. Ja sitten kokeilin myös vihreätä, niin siinä on melkein sama juttu kuin ton oranssin kanssa, että se ei peittää kovin hyvin, joten peittävyydelle minä laitan 3/10. Ja videon lopussa mä näytän näitä harjoituksia, kun ne on kuivunut täysin ja myös muutaman työn, mitä mä oon tehnyt näillä maaleilla aikaisemmin. Tätä hintalaatusuhteelle mä laitan 3, koska itse en ainakaan aio ostaa niitä uudestaan. Mutta tällaisen mä sain näillä Montmartre-väreillä
Ja nyt siirrytään seuraaviin, eli Art Creation väreihin. Niitä mulla oli jäljellä oikeastaan 4, mutta minä unohdin tämän videon kuvauksen aikana, että se 4. purki oli se, joka vuotanut siinä. Ja mä siirsin sen sivun tästä pöydästä. Mutta ei se mitään. Tässä 3 värillä päätin tehdä tämän harjoituksen. Ja samalla kun edellisessä työssä ensin aloitan ohuella kerroksella. Ja tämän valitsen nyt sen sinisen värin. Ja sitten samalla lailla lisään niitä väriä sellaisenaan tuohon yläriville. Ja minun mielestä nämä maalit näyttävät paljon paremmalta paperilla. Ja ne on sellaiset hammastahnamaiset, niin kuin semmoinen paksu maali, sillä on oikeasti mukava maalata. Ja siinä lisään myös, sekoitin sinisestä ja pinkistä sellaisen liilan värin. Ja lisään siihen, mutta sitten päätinkin toinen puolikas tehdä ruskeana. Ja mun mielestä tässäkin, näissäkin maaleissa sekoitavuus on aika hyvä, yli 10/10. Peitävuus on ihan jees, mutta ei täydellinen, kohta näet, kun mä lisään sitä pinkkiä väriä niiden tummien päälle. Ja siinä näkyy, että se on, niin kuin näkyy niitä pohjakerroksia, joten sille mä laitan arvosanaksi 7/10. Ja hintalaatusuhte on mun mielestä ihan hyvä, että kyllä mä ainakin niitä mielellään ostaisin kuin Montmartre, mitä mä näytin edellisessä harjoituksessa. Ja täältä näyttävät jo kuivuneet työt, eli siinä näkyy ne Art Creationin jäljet ja tuossa on ne Montmartin. Musta ainakin toi toinen työ on onnistuneempi. Ja nyt siirrytään sitten viimeisen harjoituksen ja tässä minä käytän näitä Tallensin guassimaaleja, jotka ovat tämmöisissä isommissa tuubeissa. Ja ne mä sain lahjaksi mun puolisolta. Mutta tässä mä googletin niitä ja ne on tämmönen yksi tuubi maksaa about 6 €. Eli ne on sitten vähän hinnakkaammat. Mutta siinä on sitten enemmän maalia. Kun nämä pienemmät, nehän oli semmoisessa pakkauksessa, missä on mitä useampia. Ja siinä sitten aloittelen. Unohdin kirjoittaa sinne tea time, niin kirjoitan sen tähänkin. Ja entisen tapaan laitan ohut kerros maalia ensin ja nyt taas valitsen sen vihreä ja sitten ylärivin laitan ne maalia taas paksut kerrokset, jotta näkyy millaista ne on. Ja tykkään tosi paljon miltä ne näyttää paperilla. Ne on myös tämmöiset paksun tuntuiset niin kuin hammastahnatyyliset. Mä en tiedä miksi mä vertaan maaleja hammastahnan kanssa, mutta siinä yritän niin kuin sitä koostumusta vähän selittää. Mutta semmoinen hyvä koostumus ja ne tarttuu paperin tosi hyvin. Ja tähän taas minä teen sen kerroksen. Ei nyt tästä tullut ihan violettia, mutta se siltä läheltä.
just sen tumma väri sitä varten, että sit pääset testaamaan, miten ne vaaleat värit peittää sen. Ja tässä sekoittuvuudelle minä laitan jo valmiiksi 10/10, koska ne värit sekoittuu todella hyvin. Ja myös kun niitä on sekoitettu, niin sit se värikirkkaus ei niinku lähe siitä myös siitä uudesta väristä, vaan se on ihan samanlaista kirkasta väriä. Ja siinä näkyy, kun en ole odotanut sitä mukissa, kun se eka kerros kuivui, niin sinne levinnyt se teepussin sininen väri, niin tässä videossa myös näytän lopussa, kun mä sen korjan sitten. Ei lopussa, vaan siis tämän työn lopussa. Värien peittävyys on aivan loistava. Tässä näkyykin, kun mä maalan niitä keltaisia palloja, niin se tumma väri ei näy enää niiden läpi. Eli peittävyydelle myös 10/10. Ja tossa sä näet, kun mä pystyn jopa korjaamaan sen virheen tuossa mukissa. Ja sitten kun se väri kuivuu, niin sitä ei edes näykään, että mä oon tehnyt sille jotakin. Sitten mä innostuin vain lisäämään tässä erilaisia värejä ja täpliä, mitä ei ole tehnyt sille ulkonäölle kauhean hyvän, mutta mulla oli hauska. Ja tässä näytän sulle mun vanhoja töitä näillä maaleilla, eli tässä on ne Montmartre, miten ne sanotaankaan, työt. Siinä on tällaiset harjoitukset ja erilaiset myös kokeilut näiden värien kanssa. Tässä mun yhdessä vihkossa. Ja sitten yksi maisemakuva, mitä mä oon saanut aikaiseksi joskus. Siitä on aika, kun mä oon niitä käyttänyt. Sitten seuraavaksi näytän ne Tallensin Art Creation, ne pienet tuubit, ne maalit, mitkä työt mä oon tehnyt niiden kanssa. Ne on mun tässä isommassa vihossa. Tämän asetelman mä oon tehnyt niillä ja tässä näkyy sen lopputulos. Ja siinä seuraavana on ne viimeiset. Tässä varmaan ymmärrät, miksi mä tykkään näistä eniten, koska niistä tulee just sellaista tosi pehmeätä ja ihanaa jälkeä ja niin kuin kirkkaat värit. Tässä näytän muutama työ. Siinä oli ne mun työt. Ja tässä oli vielä tämä viimeinen harjoitus tämän teepannun kanssa. Näin. Siinä on vielä joitakin kohtia, ei ole ihan kuivuneita, mutta suurin osa tässä on kuivunut. Tämä oli tällainen vertailu. Ja minun mielestä, jos sinulla on sen verran rahaa ja sä oot varma, että haluat maalata kuosia väreillä, niin kannattaa ostaa ne viimeiset. Mutta jos sulla ei ole kuitenkaan varaa siihen, sitten sä voit hyvin aloittaa vaikka niillä pienillä Art Creation tai Montmartre väreillä. Itse kuitenkin suosittelen niitä Tallensin Art Creation -maaleja, koska ne on mun mielestä parempia ja niitä saa melkein saman hintaan. Ja jos oot katsonut tähän asti, kiitos sulle siitä ja kerro kommenteissa, oliko sulle hyötyä tästä vertailusta tai muuta. Ja nähdään seuraavissa videoissa.
Voi että, mun kamerassa näkyy noin hiilet tuossa takassa pinkkinä, vaikka ne oikeasti on oranssia.